13. joulukuuta. Koristellaan pussukoita ensin. Nyt kun muistan, niin tiesittekö semmoista juttua, mäkään en meinaa sitä muistaa aina, että osassa leipäpusseista, mitä tuo kaupassa on, niin on se muovi semmoista hengittävää. Eli kun sä laitat sen leipäpussin ihan semmoisenaan pakkaseen, niin se hengittelee siellä, eli sinne kertyy sitä jäähilettä pohjalle. Nyt on tämän näköiset pussit. Eli kannattaa, jos pakastat leipää, niin pakastaa se pakastepussissa. Mä en tiedä, onko se kaikissa leipäpaketeissa se hengittävyys, vai joissakin, mutta olen huomannut, että näin tosiaan on. Ja sehän kuivattaa sitä leipää, kun se siellä on sitä hilettä siellä pussin pohjalla. Jep, tuli vaan tuossa mieleen, että joulunakin leipää syödään. Joo, pistinpä jo piiloon. Mä pistän tämmöset paketit. Näissä on 6 keksiä, niin saavat sitten vanhemmat ottaa sieltä ylimääräiset keksit. 6 keksiä. Niin sieltä jää sitten etumuksuilla jää 2 keksiä yli ja emmamuksuilla 1. Niin tommoset paketit on nyt sitten 13. päivä. Mutta joo, leivästä puheen ollen, itse haluan jouluna joululimppua ja se on nimenomaan sitä vaaleeta. Siitä tykkään. Se taitaa olla vähän sama kuin setsuuri. Mutta kuitenkin se on niin kuin se, mistä mä tykkään se vaale. Jep, tuossa menee Emman tenaville. Sieltyy nyt sitten uudet kassit täällä. Muumikassit, joihin näitä keräilen. Ja sitten Eetun tenaville toinen paketti. Tosiaan, leivistä on tosiaan se suurin tyylinen, niin siitä tykkään, siitä limpusta, mutta tosiaan, se on kans vähän semmonen must jouluna. Ja hei muuten, tuossa joku päivä sanoi, että mä en varmaan koskaan leiponut kuivakakkua. Rupesin muisteleen, että kylläpä olen joskus nuorena äitinä tehnyt tiikerikakkua, että olen tehnyt. Olen tehnyt, mutta en vuosiin. Joo, ei ole enää pitkä aika. 13. päivä jo. Joskus muuten on tullut leivottua ihan, leivoin hiivaleipää itse ja sämpylät on semmosia. Mutta on tosiaan tullut tehtyä leivottua ja muuta. Mutta kiitos, että katsoit tämän joulukalenterin 13. pussukan. Nähdään huomenna. Moi moi!